Morjens! Terve! Tänään mun aviomies Nädi kertoo oman näkökulmansa, minkälaista on elämä fitnessurheilijan kanssa. Arki ja elämä. Jotta siihen arkeen päästään, niin varmaan pitäisi tarina aloittaa ihan alusta. Ja vähän pohjustaa, että mikä mulla on niinku suhde urheiluun ja kuntoiluun ja liikuntaan ylipäänsä. Mulle keurarakennus ja fitness ja kuntosali ja bodaamiin on ollut jotain takatukkia ja Arnold Schwarzenegger ja salihousut, koska meikä on jämähtänyt joku 90-luvulle ja sieltä se tulee se kuvasto mulle. Kakaraan tietysti liikkuu ja urheili, mitä kakaraan liikutaan, urheilla yritetään kaikkiin, mutta sitten se on, emme ole liikunnallinen ollut millään muotoa ikinä. Sitten kun me alettiin tapailemaan, niin tää tuli ilmi, että Sofia on urheilu ja harrastanut kuntosalia ja ambitio olisi niin kuin bikinifitnekseen ja kaikkea. Sitten alettiin puhua ja keskustelemaan, mitä se niin kuin tarkoittaa. Ja me on aina ollut utelias kuulemaan ihmisistä, mitä ne niin kuin haluaa tehdä ja mikä niillä on fokus sun muuta. Ja varmaan itse siis tänäkin päivän kuulen paljon sellaisia, niin kuin, että eikö se ole epäterveellistä ja jostain dietistä ja kaikki. Ja nyt kun tietysti itse tietää siitä enemmän, mitä kaikki tarkoittaa ja mitä ne on, niin ymmärrys on ihan toisenlainen kuin 2 vuotta sitten esimerkiksi. Mut siinä alussa niin me oli utelias ja kyselin, että mikä fiilis ja kaikkea, mitä se tarkoittaa. Niin varmaan suurin hämmästys oli mulle, kun niin siis ruoka, joka varmaan monelle muullekin on sellainen outo lintu siinä, että syö vaan jotain salaattia ja sun muuta. Minä oikein ymmärrä, nyt kun ajattelee jäljestäpäin, mistä vittua sellainenkin ajatus tulee. Kai se terveellinen ruoka mielletään vaan sellaiseksi salaatiksi ja kurkukiksi ja tomaatiksi. Niin kaverilla oli jääkaapissa niinku makaronia ja jauhelihaa ja mietin nyt ihminen, hei, makaroni, jauhelihaa, sit puuttuu munamaitoa, helvetin mon määrä juustoa ja se on makaronilaatikko, se on meikäläisen lemppariruoka. Mä olisin, että mitä vittu oikeesti? Et voi niinku syödä ihan rehellistä ruokaa, kanaa, riisiä, jauhelihaa, makaronia, sit kasviksi siihen ja mitä ikinä. Ja sit kun sen pilkkoo sen asian, proteiiniin, hiilariin, mitä ne tarkoittaa ja kaikki. Niin se aukas meikäläiselle niinku paljon, että voi niinku syödä rehellisesti ja normaalia ruokaa, ettei se ole mitään niinku ihmeellisiä juttuja. Ja sitten kun siitä puhuttiin niin, ja se on kaverille kuitenkin intohimo ja iso fokus, niin totta kai siinä puhuttiin suhteen alkuvaiheessakin paljon siitä ja kaikki. Ja me kyselin tietysti ja aloin niinku uppoutua siihen maailmaan Sofian kautta. Niin sitten seuraavaksi tuli sellainen niinku hetki, me oltiin jo tulos Berliiniin. Ja sitten minä sen kysyin, että no mites kun sinä menet sinne salille treenaamaan, niin että saako siellä niinku juoksumatolla kävellä? Sitten sanoi, että joo. Totta kai. Koska juoksumatto, niin se meikä on kyllä yksi idiootta, mutta se on sellainen niin varovainen niin vilpitön kysymys, tietysti. Ja sitten se avasi jotenkin, että ei helvetti, että mitä jos me niinku, ja kai se on se niinku se, koska rakkaus oli roihahtanut jo isoihin liekkeihin siinä vaiheessa, niin halusi niinku tukea ja fiilistellä ja että mitä se toinen niinku tekee. Ettei tule sellaista, niinku, että toinen lähtee sinne ja salille ja mitä minä niinku teen. Ja sitten viimeinään minä läksin ja jännitti ihan helvetistä ja vähän kävelyä ja jopa juoksin vähän rohkeasti ja sitten mitä ikinä voimaharjoittelua siihen, vähän jotain fiilistelyä
jumalauta me päästiin himaan, niin ihan kun me olisin vetänyt kaikkia mömmöjä sekaisin ja ryypännyt ja kaikki siihen päälle ja räiskisi. Ja se fiilis oli ihan käsittämätön. Ja me ainoastaan mitä me olin kuitenkin vaan tehnyt, niin me olin liikkunut ja niin kuin laittanut itteeni likoon niin kuin fyysisesti. Ja sillä hetkellä me niin kuin tajusin, että minkä takia porukka tekee. Minkä takia porukka liikkuu ja urheilee. Niin ja miksi se tuntuu hyvältä. Niin. Koska se tuntuu hyvältä. Ja mä en ole ikinä laittanut itteeni silleen niin kuin fyysisesti. Se on jotenkin se ajatus ollut ihan turhaa hommaa ja mitä siellä nyt häisee ja nostelee jotain painoa, koska me on ollut enemmän aina mielen, niin kuin, että pää pitää olla, mutta jumalauta, jos sulla on joku röllömaha ja ei siitä, se mä niin kuin ymmärsin sen, että jos me ikinä haluan niin kuin ihmisenä saada sellainen, niin mulla on ajatus, että me haluan mustan myöntiä, että se on niin kuin kova pää ja kaikki, mutta se ruho pitää olla siinä messissä. Ihmiset puhuu, että miten sanoo, mikä on temppeli, ruho on temppeli ja mitä ikinä. Kyllä ei ne niinku paskapuhetta on nyt tajua, että ne on niinku, että sinusta itsestäsi pitää pitää huolta henkisesti ja fyysisesti. Kyllä. Se on ollut niinku... Ja toi kehittää hirveästi sitten henkistä puolta myös sitten tuo voimaharjoittelu jotenkin. Joo. Se on ollut mulle, niinku, ja sit mitä se on mun päälle tehnyt ja kasvulle sit taas ihmisenä ja niin toi liikunta ja urheilu, niin se on ollut kova ja me on kova juttu ja siis mä oon tosi kiitollinen siitä. Mutta sieltä niinku lähdetään ja sit siinä vaiheessa kun Sofia sai valmentajakseen Maijan Jouhkin, niin siinä vaiheessa kun se alkoi olla tavoitteellista se treenaaminen ja tiedettiin, että Sofia tulee kisaamaan nyt syksyllä tuolla Nordic Fitness Expos, niin sehän muuttui sitten taas se niinku paljon totisemmaksi se homma ja se fokus, kun nyt on niinku mitä varten treenataan ja kaikki, niin Niin ja ties, että mihin tähtää sitten, että milloin on ekat kisat, kun ei pitkin aikaan tiennyt milloin on ekat kisat, niin se oli vielä sellaista. Vähän sellaista läpsyttelyä, kun ei ollut niitä kunnon tavoitteita asetettu. Niin sit sen kautta se arki niinku muuttui sit siihen, että puhuttiin vähän vielä enemmän fitneksestä. Ja fakta on se, että tässä taloudessa puhutaan enemmän fitneksestä ja kehonrakennuksesta mistään muusta. Et se on, niin kyllä. Se on niinku, mutta se on mielenkiintoista, mitä kaikki just henkiselle fyysiselle puolelle, mitä siinä niinku sisältyy ja mitä, ja ei ole päivääkään, että mulle ei työnnetä kännykkää eteen ja kato tuot persut, kato noita lihaksia, kaikki, tietysti, kato tuot muotoa, kato tuot kävelyä. Ja sit ei se mitenkään ole niinku, ei se ikinä ollut sellaista niinku, että vittu, joo, en meitä jaksa katsoa, vaan se on mielenkiintoista niinku katsoa ja sit mihinkä silmä on tottunut, itsekin on muotoa ja kaarta ja lihasta ja kaikki. Ja sit meillä on jostain divarista ostettu euron vanhoja, 10 vuotta vanhoja bodilehtiä, niin niitä selaa paskalla sit ja kattelee, että se on niinku... Sori, ihan pakko. Noniin, jatkuu. Niin vanhoja bodilehti lukee paskalla ja katsoo niitä ja itsekin on uppoutunut sit siihen niin kuin maailmaan sille ja kyllä se pointti on sit, siis mun pointti on varmaan se, että se isoin tuki urheilijoilla lähtee himasta. Et kyllä me on niinku ihan täysin messissä tukemassa kaveria, mitä se nyt ikinä vaatii. Niin ja sitten se, että on tosi siistiä nähdä, kun toinen, niin kuin, siistiä nähdä ja olla siinä mukaan jakaa se, kun toinen tekee ekaa kertaa jotain juttua. Se on mulle henkilökohtaisesti jotenkin ihan helvetin siistiä. Ja varsinkin kun nyt 2018 Nordic Fitness Expos, mä olin siellä dokumentoimassa tapahtumaa, ja mä pääsin sinne takahuoneisiin ja rekisteröintihuoneisiin ja mihinkä ikinä, niin mä kävin siinä rekisteröintitilaa
Ja mun kävi jännittää itse ihan helvetisti, koska mä tiesin, että kaveri menee sitten vuoden päästä sinne, käy ne, niin ne samat askeleet läpi. Ja se oli jotenkin niin kuin käsin kosketeltavaa itse, että minun varmaan jännittää enemmän kuin teikäläistä. Niin, todennäköisesti. Koko homma. Niin. Mutta mitä se arki on? Se on syöksy. Niin, se ihan arki. Se on duunia ja se on syömistä ja se on nukkumista ja se on salilla käymistä. Et sellaista tiettyä tiukkaa aikataulua, sellaista hullut aikataulutettua päivää ei ole. En mieti, että tuleeko sellaista vielä. Tai no, semmoista todennäköisesti siinä vaiheessa sitten, kun työpäivät tulee ja niin. dieetit iskee päälle ja tämmöistä, niin siinähän pitää sitten miettiä kaikki Niin, todella tarkkaan. Kyllähän nytkin aikataulutetaan syömistä. Ja katsotaan, että saa kunnolla lepoa, mutta nyt esimerkiksi kun ollaan tässä lomailtu, niin eihän siinä ole sellaista hirveän tiukkaa meininkiä, kun ei 8 tuntia päivästä työt esimerkiksi viemässä tällä hetkellä. Et nythän se on aika rentoa vielä. Mutta on siinä oma, siis itsekuri pitää olla kauheasti, että eihän sulla ole sellaista salille lähtemistä. Siellä miettii, teet sen duunin ja mitä sun pitää tehdä itse, kun tällä harrastelee ja kuntoilee, niin joskus on vähän vaikeampaa. Mutta se on kyllä ihaltavaa se fokus ja työmäärä, niin kuin mikä siihen pitää laittaa, että on niin kuin itselleen hyvässä kunnossa. Eikö se siitä lähde? Että sulla on hyvä fiilis mennä sinne lavalle. Joo. Sehän se on se pointti. Joo. Itse varmana. Niin. Lähtee kilpailemaan. Et on se niin kuin kaikin puolin niin kuin, että kyllä minä sanoisin, että tämä arki niin kuin pyörii aika paljon sen syksyn ja teikäläisen niin kuin ympärillä. Ja se on ollut sit itsellekin semmoinen, jos palataan siihen alkuun, niin semmoinen valinta itselle, että minä niin kuin valitsen kaverin elämäntyyliin, terveellisen elämäntyyliin ja sen liikunnan ja sen. Ja mä oon kiitollinen siitä, se on tehnyt mulle helvetin hyvää, eikä se ole mistään sitten taas omista harrastuksista ja tekemisistä pois. Millään muuta, vaan se vaan vahvistaa se hyvä fiilis sit kaikkea tekemistä ja näkyy varmaan, niinku, hyvä fiilis näkyy aina ulospäin. Varsinkin kun mulla on jotain mihinkä verrata itselläni. Et mitä niinku saa aikaa kun musta pilvipään päälle, ei hevon mitään. Niin että nyt kaikki olisi ihan niinku siistiä, kiitollista fantsua, niin kyllä tässä omat haasteensa taas tulee pikku nälkäkiukkui ja pieru haisee ja ruokien punnitsemista ja kaikki hohojaa. Hei. Se on varmaan mulle yksi haasteellisin, kun on kerran jäänyt matikasluokalle, niin ruokien punnitseminen on semmoinen, mikä... Sehän onkin niin supervaikea. Ole hiljaa. Mutta se on mulle joskus, siis mun palaa ihan niinku, tuntuu, että minä joka kerta saan jotenkin niinku päin helvettiin se homma ja se, no nyt onkin vaihdettu silleen, että siis minä teen yleensä ruoat tässä talossa ja tää tulee sitten perästä. Niin. Ja se on ehkä ihan hyväkin, että mä tuun punnitsemaan ne, niin ei sitten iske raivoon mennä ruokailuun. Ja sitten se nälkäkiukku, niin no se nyt on varmaan aina ihmisestä ja yksilöllistä kaikki, mutta mä oon niinku kuullut sen monta kertaa, mä oon nähnyt sen, niin että jumalauta usko, hei, kato mullekin on kehittynyt pikku nälkäkiukku. Kun mä oon alkanut syömään säännöllisesti, sit se menee sen 4 tuntia, just 5 tuntia, että jos se menee just jotenkin yli sen. No sun helposti menee kyllä yli. Jumalauta. Kun ei niinku tajua, että se... Ja sit kun ajattelee, että minkälaisia niinku juttuja on tehnyt, että se on niinku jollain röökillä ja patterilta, että se on ollut niinku 12 tuntia. Ja nyt niinku
pari tuntia, niin se on, mutta sitten kun sen on niinku tiedostanut ja tunnistanut, mistä se on hauska, ja sitten Kyllä se sitten nälästä vaan jo. sit se on jotenkin ärsyttävää, että sitten saat jonkun, ja sitten Sitten on tyytyväinen. Jumalauta, ärsyttävää, mutta se on mitä on. Se on todellista. Se on todellista. Yksi erikoinen asia varmaan niin mulle niin toi siis niin kuin omasta kehosta puhuminen. Ja jotenkin mä oon aina katsonut itseäni ja katon edelleenkin lihavaan poikaan. Ja se on niinku ihan ollut mulle aivan niinku vieras. Että jotenkin tunnustelee kehoa ja Mutta siinäkin on ollut oma niinku tottuminen siihen ja et niinku, koska kyllähän ihmisen pitäisi niinku kuunnella, että mitä, eikä vaan. Oppii lukea sitä kehonsa. Mutta se on ollut, ja kyllä se niinku naurattaa minua, minusta se on jotenkin välillä ärsyttävä vieläkin jotenkin se aihepiiri ja kaikki, mutta se on. Mikä siinä ärsyttää? En minä, kun Mikä siinä ikinä on ärsyttänyt? Mikä niinku, että kehon kuuntelemisessa? Miksi sä oot kapinoinut semmoista vastaan? Koska se on ihan muijien juttu. Se on se varmaan, tietysti vaan niinku yksinkertainen joku tollain, tietysti. Mutta jos sä haluat sen mustan vyön kaikessa, kusipää niin asenne, tietysti. Se on vaan se sellainen, mutta se on niinku, ja sullehan se niinku vielä sitten, sehän kuuluu niinku. Jos me itsestäni sanon, se on mulle erikoista edelleenkin, mutta sullehan se niinku kuuluu tuntea ja tietää sun kehoja. Ja siitä sitten keskustellaankin. Eli kehosta keskustellaan aika paljon hyvin myös. Paljon. Ja sitten just näistä kehon toiminnoista, niin toi paskantaminen, niin en ole kyllä ikinä elämässään puhunut paskantamista niin paljon kuin kaverin kanssa. Mutta sekin kuuluu asiaan. Se kuuluu asiaan. Totta kai kun syö paljon ja liikkuu paljon, niin kyllä se keho toimiikin ihan mallikkaasti. No juu. Siinä on niinku, että silleen kun ajattelee, että mitä aina niinku mielikuvat asioista on ja miltä ne näyttää pinnalta sun muuta, niin kyllä ne on aika arkisia juttuja ne kaikki, siis tässäkin hommassa, niinku rehellisiä, sellaisia niinku maallisia asioita, syömistä ja nukkumista ja paskantamista. Liikkumista. Että se on niinku sellaista rehellistä hommaa, ja sit se on itselle sellainen vittu runoilija ja taiteilija, tällaista paskaa, niin se on jotenkin ollut siistiä mulle itselleni, että siinä on jotain sellaista rehellistä ja kourin tuntuvaa, niin kuin siinäkin, että minkälainen itsekuri ja kaikkea, miten se niin kuin, saat menee sen treenin niin kuin silleen, että sä keskityt siihen ja kaikki, ja sitten se fiilis sen jälkeen. Nythän me on, että jos mulla sattuu menee jostain syystä, tulee salilla pieni kiukkoja ja oikein me putkeen joku ja me saa tehtyä sit mun treeniä, niin mulla jää niinku, me jään kaipaa sitä koomaa. Et siis joka helvetin asia, kun tässä pitää jää koukkuun, satana. Muistan jotain ensimmäisen kertoa salilla, niin istuin ja ootin, että tää tulee pukkarista ja istuin aulas. Se oli ihan hirveä kooma, mä vaan tuijotin. Me kokeilin, että saanko me mitään paskaa ajatusta päähän. Me en saanut, me vaan tuijotin jotain roskista vittu suuaukiolla. Eikä päässä ei tapahtunut mitään. Ja se on siisti, me jää siihen koukkuun niin kuin heti, että sit pitää saada lisää. Se on hyvää nollaamista kyllä. No oo. Kuntosaliharjoittelua. No mitäs sit, niin. No sitten se arki tulee vielä tästä näin niin kuin, tää on tasottunut nyt tietynlaiseen kohtaan, mutta sitten mennään pari kuukautta eteenpäin, niin sitten sulla alkaa dieetit ja sitten onkin ehkä toinen tarina kerrottava. Niin, siinä varmaan on kyllä dieetin jälkeen, taas pitää ottaa puheeksi, että minkälainen kokemus se on sitten ollut molemmin puolin. Niin. Mutta onhan tässä nyt sitten vielä tällaista lajinomaista harjoittelua, kilpaurheiluun tähtäävää harjoittelua, siis mitä nämä poseerauksia muun muassa, missä sä myös autot mua. No niitä ollaan nyt alettu katsomaan.
Ja sitä, eihän siis lajin poseerauksista, mitä ne pitää olla, me niistä ymmärrä, mutta Niin, niitä itse poseerauksia. mutta on tässä jokunen vuosi noita missäkin kävelytetty ja kaikkea. Kyllä me ymmärrän, miten ihmisen pitäisi niinku kantaa itsensä ja Niin. esiintyminen ja kaikki. Ulosanti. Ulosanti sun Itsevarmuus, sä osaat kaikkiin niihin antaa vinkkejä kyllä tosi hyvin. Et kyllä tässä niinku, Ja kävely. kävely ylipäänsä, niin. Liikkumiseen ja kaikkea. Ja se on jotenkin siistiä, että niinku, no tässä tapauksessa, kun tietysti on mihinkään mitä verrata, niin mun ajatus on se tähän näin, että kyllä se niinku tärkein tuki tulee himasta urheilijalle. Ja tässä tapauksessa tulee 100%. Mitä se vaatii, niin tehdään. Ja se on just siisti niinku olla siinä mukaan ja jakaa sit matkaa. Ja oppii siinä itse jotain samaa. Se kai se pointti tässä on ollut ja se kai se pointti elämässä vissiin pitäisikin olla, kun jaetaan elämää ja asioita. Vittu yeah. Oho, sori. Onko se vähän pintaraapasua nyt, että mitäs tää on tää homma? Onhan tää nyt tällaista pintaraapasua kyllä. Niin. Ei siinä Kyllä tää tästä vielä syvenee etenkin kun mutta eikä siinä sen kuin ihmeellisempää. hommat konkretisoituu. Niin. Nyt ollaan vielä ihan alussa. Todella alussa. Mistään ei oikeastaan tiedetä mitään, kun katsellaan tätä videoa 5 vuoden päästä. Niin muuten, hyvä dokumentti. Oikeesti. Hyvä dokumentti. Mullakin on pari hammasta pudonnut taas lisää. Ja... Jesus. Mutta ei mitään, toivottavasti tässä oli jotain insightia ihmisille sinne. Sellaista se arki on. Meidän kohdalla. Niin. Yes. Morjens.